kapu. Tässä on koiran valikko B. Ja mulla on täällä 12 rekikoira. Ja kyllä elämä on niin hyvä, että olemme menossa Noomin. Olemme just tullut Iditarod Trailista. Ja olen ihan yksin täällä ajamassa. No paitsi ne 12 vetovoimakoirat. Ja siellä edessä kelkalla on Kirsten B. ja Suzanne T. En ihan muista sukkunimi. Ja täällä on niin hauska. Koirat on juoksenut jo noin ehkä 15 mailia. Eli ne on ei niin nopea nyt kuin alusta. Siksi minä olla kuski yksin. Ja olen ihan rakastunut. Mä haluan, että Jettiso voisi olla siellä vähän edessä. Siellä on se etukoira. Hänen nimi on Buster ja sen peränimi on Swing Dogs. Ja siellä on Rigel ja Beetle. Ja heidän perässä on ensimmäinen Team Dog joukkue. Siellä on Scratch ja 3 jalkakoira nimi on Copper. Ihan uskomaton elukka. Ei voi sanoa elukka, voi sanoa jumalatar. Sen perään vain yksi koira, oikea puoli musta, nimi on Chugi. On myös Team Dog. Ja sitten hän perässä on 2 pentuja, vain vuosi vanha. Ja nimi on Kitchener ja Pearl. Sitten on Zinc. Sitten se oli aika jännittävää, kun olen ihan aloitelija. Tarvii hyvä tasapaino ja voima jalassa, mitä mulle ei. Kyllä jalassa on voimakas. Minun käsivarsi ja voima ei ole niin hyvä kuin pitäisi olla. No, mutta olen selvittänyt. No sitten, olen vielä kertomassa 2 koiraparit. Hyvä Kitchener! Eli minun reki edessä nimi on Wheel Dogs. Vasen puoli on Cobalt. Ready? All right. Eli Wheel Dogs, reki ihan edessä. Vasen puoli on Cobalt. Oikea puoli on Sparky. Ja sitten heidän edessä vasen puoli on Zinc. Se on mustavelkoinen. Ja oikea puoli sitten on Carbon. Ja Carbon, se oikea puoli musta. Toinen joukkue perästä. Se on ne Bendun äiti. Eli Bentu on ihan heti se emäntä edessä. Kyllä tämä on niin hauska kapu. Mä ihan oikeasti toivon sinäkin saa kokeilla tämä mahtava elämäolo. Raikas ilma. Ei tarvii ostaa bensaa. Saa vähän liikuntaa, kun pitää potka tämä. Mutta kyllä mulla on riittävä voima, että ei vielä jaksa. Buster, haw! Haw! Buster, haw!
takia sykkeys nyt, kun vähän pelotan, että tein virheen ja koira ja rökki pääsee pois ja sillä minä mahkaan lumessa. Aika niin uusi. Pitää katsoa niin paljon asiaa ja muista kaikki, vaikka ehkä usko sama ihan helppo nakina. Ei ole. On muutama koira, mikä on hidas, vanha koira, että heidän nopeus on koko joukkojen maksiminopeus. Pitää aina katsoa, jos paska tulee. Että pitää aina käyttää jarruja. Täällä on kyllä 2 eri jarrut. Molemmat ovat jalat jarru. Ja sitten vielä on 2 kappale iso koukku, mitä mä pitää heittää luumeen. Ne on varmasti, että rökki pysähtyy. Nyt on aika paksu lunta, että minä itse pitää alkaa potka. No niin, heippa ja näkemiin. Heippa jäti!